Morjes kaikille, mun nimi on Kahvimies ja pelaan Kilkun Firmedia. Mikäköhän tän kentän? Resistance oli kentän nimi ja AK on aseena, sinä ettottia ja jotain muuta. Ei tästä ole. Se vahtaa kenttiä. Niin ja sitten rekisterikit on tietenkin tavallinen. Eli UAV. Mitä muuten sinä sitten tuolla? UAV ja Predator ja helikopteri. Tästä pitäisi tulla joku. Ei voi pusta näin pahasti tähtäys. Tietty se voi, mutta on se taas huonompi homma. Onko se? Onko pelottaa? Ei, kun se joo, just näin. Tää on tätä mun tuuria. Kaikki menee pieleen. Mä tietty voisin vetää MP7. Toisaalta taas mä en jaksas. Mutta toisaalta tekis mieli vetää sillä, mutta kun mä en oo viitti alkaa sörkkiä tästä tätä aseen vaihtamista nyt tässä välissä. Tää onko sitten parempi homma paditutkin perhana aseesta? Siis eikä tappa. No, saipaa mun attack-helikopteri kummin. Mä saan tästä aseen. Enkö? Voi kyllä. Mä kajoan. Bum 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 bum. Tuossa. Mä olen hyvä ampumaan. Kaikki padit menee oviin. Mä sanoisin suorastaan eeppiseksi. Tai no en mä nyt en mä niin hyvä. Huhhuh. Piu! Tuleeko double? Ei kuulu nyt mua itke. No vasta 17. Ei sulle puolueasia ei saa kannata ampua. Ne ei kuole helpolla, jos ne itse ampuu. Eihän haasta paska. Niin, kertokaa mitä te haluatte tai niinku, että mitä peliä te haluaisitte. On Black Opsia, on MV3 niin kuin nähty ja MV2 ja sitten joku mikä se oli sen vihreä. Mä en nyt yhtäkkiä muista, että mikä, oliko se nyt sitten se kodi 1? Oi, mikä se nyt sitten saakeli oliko. Sitten joku kumminkin se oli. Sanoin, niin no ehkä mä väkisinkin joku se oli, mutta kuitenkin. Mä kuollut. Autoin tulla pikkupuolellista. Tulkaa. Perkele. Minä pikku osauksiin kuolen meinaan. On meidän Sivvetä kuva jätki.
Tää tuossa voidaan keskustella joidenkin mielestä. Niin meinas unohtuu Kittinille, jotka on supannut. Olen iloinen siitä. Koska minä tykkään, että joku edes tykkää minun videoista. Edes vähäsen. Mä niin kämppään loppuun asti tuon pyllyreijän. Koska mä yplätutun. Näin sit. Ei kun niin joo, mulla oli vielä tämä. Toi oli oikeastaan aika hieno ase. Pitkästä aikaa käyttänyt tota. Eevana painasta. Kyrpiipäin. Mulla oli niinku sillai hienosti, kun tossa... Niinku tässä menee sillain, että toi painastandi, jos sammut sen painastandiin, sitten joku muu ampuu sen sitä painastandista. Ethän sitä tappoo saa. Niin, ei, mulla kävi sillä ja mulla on vielä seurasta yksi se joku kirstrikki, en mä muista mikä se olisi ollut, mutta kumminkin sellainen suhkot iso sillä, kun me mikä mestari pelaa silloin taas ole. Niin, just näin. EMP, oi pylly, eikö? Kierrettä ja paskattaa. Näin ehkä on sitten. Se on hyvä vaan, jos vähän kierrettä. Tän en mä tiedä. Riippuu vähän. Riippuu henkilöstä. Jos on presidentti. Pierasen, niin kaikille kauhea juoda päin. Inta sanoi sen, että presidentti pieraisi. Jeesus. On kauheeta. Ihminen saa enää haista rauhassa. Ei. Ne. Nyt tulee tappuja niin vaan perkaleesti. Näilläkin. Onpa Predatori nyt parempi kuin ei mitään. Missä ne on? Hehe, triple kill. Toi olisi pitänyt saada kyllä vähän aikaisemmin. Niin semmonen paha aavistus. Tässä oli kyllä kohtuutus. Jep. Mä en muista, mutta oliko se nyt Suomen KOT-kanava, kun se nyt kertoi tai joku. No muun muassa mun veli, mutta se nyt ei mikään Suomen KOT-kanava ole. Kumminkin sanoi, että toi Black Ops 2, kun se tulee 6. marraskuuta. Tai 6. marraskuuta. Ei, miten se sanoi sen? Ei minä tiedä. No kumminkin sinne pitäisi olla Final Stand. No, se oli siinä sitten. Mulla oli niinku sitten 36 ja 4 peli, että silloin. Kaikkia jos tykkäsit, ei pakko. Ei pakko missään tapauksessa. No, mä en muuta sitten varmaan muuta. Morjes!